Moro ja tervetuloa uuteen vlogiin. Ja tervetuloa myös samalla Kroatiaan. Me tultiin tänne viikon reissulle Venlan kanssa. Lento oli alkuun aivan älyttömän kuuma ja loppumatka menikin sitten palellessa, mutta täällä ainakin tarkenee. Mutta nyt me lähdetään etsimään pankkiautomaattia ja sen jälkeen jotakin, millä me päästäisiin menemään hotellille. Mä laskin, että siinä oli tonneja kyllä on tasa summa, mutta laskin montako tonnia. No niin, ja nyt saatiin hirveä rahakasa nostettua ja lähdetään etsimään bussia. Jotenkin lähdetään etsimään bussia. Venla varasi meille hotellit ja kaikki ja mä en oikein edes tiedä, että missä me ollaan yötä. Minkä verran, kuinka kauan aikaa. Ja mä toivon, että se tietää, että millä bussilla me päästään sitten perille. Katsotaan, löydetäänkö me sitä. Löydettiin bussipysäkki, mutta tässä ei ole mitään kylttejä, että minne tää bussi menee. Meneekö tästä edes busseja? Ei ole mitään aikataulujakaan. Katsotaan. No niin, ja bussi ja hotelli löytyi lopulta. Me ollaan eka hotelli 5 yötä. Nämä 5 yötä ollaan Trogirissa, eli se on joku 3 varttia Splitistä länteenpäin. Ja meillä on ihan kiva pikkuinen hotelli vähän sivussa siinä. Uimallas löytyy pihalta ja huone on yläkerrassa ja aika hiljainen, rauhallinen. Oli tosi kiva, siellä huoneessa oli kaikkia kahvia ja teetä valmiina ja pöytäliinoja pystyy laittaa pöytään jos haluaa. Löytyi aterimet. Jääkaapissa oli maitoa ja vettä. Ja nämä on tämmöisiä pikkujuttuja, mitkä ei maksa paljon mitään hotelliomistajalle, mutta ihan tosi kiva mennä sinne hotelliin ja huomata, että joku on panostanut sen sijaan, että tyyli joutuisi ostamaan vessapaperit ja nenälinnat itse. Mut nyt on jo toinen päivä täällä. Me oltiin tänään koko päivä Splitissä. Kierrettiin alkuun vähän kauppoja ja sitten vanhaa kaupunkia. Oikeastaan pääasiassa oltiin vanhassa kaupungissa melkein koko päivä. Venlan toiveesta me kierrettiin vähän Game of Thrones paikkoja. Täällä on kuvattu... Minkä verran täällä on kuvattu? Okei, eli täällä on kuvattu siis jonkun verran useammassa sijainnissa. Splitissä me nähtiin muutama paikka ja Trogirissakin on yksi paikka, missä on kuvattu sitä. Ja mä en ite oo kattonut Game of Thronesia oikeastaan ollenkaan. Niin mua nää ei syttynyt sillä paljon. Sen sijaan mun päiväkohokohta oli, kun me käytiin tuossa keskustan lähellä rannalla uimassa. Se oli keskustasta ehkä joku kilometri matkaa ihan siihen sataman taakse, jos olette joskus ite menossa. Aika helppo löytää ja kiva ranta. Me tultiin käymään tässä Splitin lähellä uimarannalla. Tää on keskustasta varmaan joku kilometri itäänpäin sataman takana. Aika iso ranta, mutta ihan hulluna porukkaa. Me asuttiin nyt tämmöiselle kelille, että äsken satoi vettä, niin täällä saa olla aika rauhassa. Ei ole ihan niin paljon porukkaa. Mutta täältä löytyy tämmönen hyvä kallio, mistä pääsee hyppimään veteen. Mä en tiedä miten syvää tossa on, mutta ilmeisesti aika tarpeeksi hyvää. Paljonhan tästä on? Tästä on varmaan joku 3-4 metriä. Eiköhän mennä. Ei se ollut ollenkaan niin paha mitä mä ajattelin. Vois mennä vielä uudestaan.
Oli kyllä tosiaankin kiva toi ranta. Mä tavallisesti tykkään reissussa snorklata rannalla, mutta tossa ei ollut mitään nähtävää siellä veen alla. Niin onneksi oli tuo kallio siinä vieressä. Oli kiva hyppiä pitkästä aikaa. Ihan en uskaltanut mennä siihen viereiselle kalliolle hyppiin, niitä korkeampia hyppiä. Mutta tosiaan niin kuin sanoin, niin me ollaan 5 ensimmäistä yötä Trogirissa. Ja sen jälkeen vaihdetaan kokonaan majapaikkaa. Mennään Visin saarelle, mihin on parin tunnin lauttamatka Splitistä. Ja ennen sitä meillä on suunnitelmissa käydä jommassa kummassa noista 2 kansallispuistossa, missä on vesiputouksia ja toisessa pääsee uimaan, niin todennäköisesti mennään sinne, mutta se jää nähtäväksi. Muuten tässä ei olekaan sitten hirveästi suunnitelmia muuta kuin että päästään vähän rentoutumaan ja lojumaan altaalla. Nyt me mennään hakemaan iltapalaa kebabit ja matkustetaan sitten bussilla takaisin tonne hotellille päin. Neljäs reissuaamu. Ollaan lähdössä Krkan kansallispuistoon, missä on vesiputouksia ja muuta systeemiä, mutta me ollaan taas hukassa bussien kanssa. Meillä on oikein mitään varmuutta, että mistä meidän bussi lähtee, koska mistä ei oikein löydy tietoa, ja jos löytyy jotain tietoa, niin se on vanhaa ja mä en tiedä kuuluuko tästä yhtään mitään. Niin mistä ei oikein löydy tietoa, ja jos löytyy, niin se vaikuttaa olevan vanhaa se tieto. Me nyt mennään bussiasemalle katsomaan, josko me päästä siitä liikkeelle. Sinne olisi ollut olemassa myös semmosia valmiita matkapaketteja, mitä täällä myy vähän joka kadun nurkka. Mutta ei ostettu semmoista sen takia, koska se käy useammassa paikassa kuin siellä Krkassa. Ja myöskin se on aika lyhyen aikaa siellä. Niin mennään mieluummin tuolla jo omalla bussilla, päästään halvemmalla, jos vaan löydetään perille. Löydetäänkö perille? Löydetään. Me jäätiin nyt bussissa pois johonkin ihan keskellä ei mitään. Ihan keskellä ei mitään, mutta ei ole mitään hajua minne päin tästä pitäisi lähteä. Me tarvittiin tehdä just se, mitä mä oon miettinyt aina, että lähdettiin vaan kävelemään sinne, mihin kaikki muutkin kävelee. Ilman mitään varmuutta siitä, että se paikka on oikea paikka. Mutta nyt yritetään löytää sitten se oikea reitti. Tuolla on joku parkkipaikka, minkä takana se ehkä voisi olla, mutta en nyt kyllä tiedä. Ehkä oltiin me sittenkin menossa näköjään oikeaan suuntaan, mutta kun täällä ei mitään kylttejä, niin ei tiedä ollenkaan. Sinne meni aurinkolasit.
Mä ehdin hajottaa ne tuossa bussimatkalla, mutta saatiin korjattua, niin nyt ne on tuolla Luonnonpuiston joessa. Lippispäähän tiukasti, että se ei oo siellä kanssa kohta. Sinne meni! Ollaan tässä tunnin verran kohta kierretty tätä koko Krakan aluetta läpi ja fiilis tällä hetkellä on se, että no okei, lasit hukku justiin tai tippu justiin, mutta muutenkin ei mitkään ihan huippufiilis tästä paikasta. Väkeä on aivan älyttömästi, niin kuin näette. No tässä on ehkä hiljaisin kohta, mitä täällä on ollut. Mä en tiedä paljon tänne myydään lippuja päivittäin, mutta aivan liikaa. Tuli 5000 lippua jäljellä kun me tultiin. Ja täällä on silloin ollut jo tuhansia ihmisiä. Eli tiivistetysti sanottuna, niin en voi kyllä tätä paikkaa suositella. Bussimatka maksoi tänne ehkä joku 15 euroa, kun tultiin omajärjesteisesti. Ja sisäänpääsy oli multa jonkun 15 euroa opiskelijana. Parikymppiä oli vissiin sitten Venlalta normilippu. Ja järjestettynä matkana tää olisi ollut joku vähän reilu 50 euroa. Ei missään nimessä raha-arvoinen juttu. On kyllä viihtyisen näköinen ranta. Noniin, nyt on Kraka nähty. Tää oli kyllä aika pettymys tää koko reissu tänne. Ja en suosittele kyllä kenellekään käymään täällä. Et mieluummin käyttää rahat johonkin muuhun. Sen sijaan, että kannattaisi tulla tänne, niin me Venlan kanssa mietittiin, että kannattaisi ennemmin vuokrata auto tai skootteri. Tai lähteä bussilla ajelulle. Koska maisemat on täällä ihan kivoja. Ja jos skootteri vuokraa ja löytää joku hyvän rannan, niin sillä saa oikeesti ihan 100 kertaa enemmän vastinetta rahalle. Mutta onneksi tässä laivalla on vielä ihan hienot maisemat, mitkä me kyllä kerran nähtiin jo. Mutta tämmönen reissu tällä kertaa.